No niin, eli hyvää huomenta. Eli mä haluaisin nyt tällä kertaa tämmösen nopean shoutoutin antaa yhdelle toiselle suomalaiselle motovlogaajalle, eli semmoselle jäppiselle kuin Hemu Films. Eli Hemu ajaa vuoden 2010, oliko se 10? En minä muista. Motohispania, mikä vittu lienekään se malli sitten on, mä en tiedä niistä oikein, mutta kumminkin, että vuoden 2010 Motohispania mopoa. Siis Seiska on asuu jossakin Oulun lähellä, en minä vittu tiedä, jossakin Oulun lähellä, niin 80 kilometriä Kemistä, että sinänsä ihan siistetään paikassakin, niin juteltiin Steamissä nyt jonkun aikaan, ihan mukava oloinen jätkä, ja se sanoi, että se mainittiin minut jollakin sen videolla, ja minäkin mainittiin nyt sen tällä videolla, niin tietoisuutta toisistamme. Ja yritin saada mua tulemaan Oulun mopomiittiin, mutta en mä nyt vittu tällä lähes 140 kilometriä ajaamaan. Oishan se nyt mukaan, mutta ei. Mutta sitten joku toinen kerta luultavasti mä menen tonne Iihin. Ja Hemu tulee Iihin ajelee munkaan. Koska Iihin nyt ei oo onneksi vähän päälle 80 kilometriä saa kai, niin kevyen liikenteen väylää siis. Käs. Hyvää päivää. Pitkästä aikaa. Ainakin näin minun puolesta pitkästä aikaa. Eli mä olin viime viikolla kipeänä. Eli sen takia ei oo tullut video. Kipeänhän nyt olisi mukavaa editoida ja kaikkea tälleen näin. Mutta ei mulla ollut mitään editoitavaa, että se vähän kusi sen asian, mutta joo, mä tosiaan olin viime viikon kippeenä. En tiedä kuuleeko nyt äänestä, että tää oli kipeänä. Tuntuu vitu jepalta päästä vihdoinkin ajaamaan taas. Ja että mä tänään voisin selittää myös tän, kun porukka kyseli sitten, kun mä selitin siitä, että mulla on ollut se Skyteamin manki, niin tästä mun mopohistoriasta, että minkälaisilla kaksipyöräisillä mä oon päristellyt, ja sitten että mitä mä meinaan tulevaisuudessa hommata toivon mukaan. Eli ensimmäinen kerta kaksipyöräisellä. Tuo on aika pahaa. Nytkö mä en oo miettinyt että varmaan joskus ykkös-kakkosluokalla skootterilla tai jotain tämmöstä. Mutta skootteri, jos sitä nyt voi laskea kaksipyöräiseksi, niin sitten just tyyliin samoihin aikoihin, niin jossakin tämmöisiä vauhtipuistossa tai muussa, niin ajanut sitten jollakin semmosella pikku kaksipyörä-rossilla tai tämmöisellä. Vittu, kattokaapa se mittaristo oikeesti. Tässä on niinku varmaan virran tasaaja alkaa pikkusen sanoo sopimusta irti vähän jossakin vaiheessa, ja mun hanskakin sanoo sopimuksen irti. Niin, elikkä sitten niin ensimmäinen tämmönen oma pyörä, millä mä tosiaan niin oli tää Skyteamin mankin 2000 hetkinen. Viime vuonna mä ostin tämän ja kiveen. Eli niinku 2011 mä sen taisin hommata. Joo, 2011. Mun piti laskee oikein. Vittu, se on vielä aivot vähän sekaisin tosta Saudista. Eli 2011 hommasin sen pankin. Eli se oli Paltsin vanha. Paltsi oli hommannut sen 2008 taisi olla vuosimalli. Ihan uutena. Ja se oli ihan hyvä kuntoinen ja tälleen näin ihan hyvin pietty sun muuta. Ainoat vauriot mitä siinä oli, niin se vittu ykkönen päälle peri. Se niinku siinä maskissa oli halkeema, kun Paltsin isä oli kai kaatunut sillä, kun se oli testaillut sitä tai jotain tämmöstä.
Mutta toimi tosiaan ihan hyvin toimi. Mä ostin sen, sillä oli ajettu 400 kilometriä. Mä yhden kesän ajoin sillä niinku pellolla sun muuta, mettässä pelleilin sillä. Sitten seuraavana kesänä mä sain tän mopokortin. Niin kerkesin 2 viikkoa ajaa ja sitten siinä alkoi semmoista erikoista ongelmaa ole, että se niinku kaasari meni tukkoon koko ajan. Ja se lähti joka kerta sillä, että putsas sen kaasarin. Ja sitten siitä yhtäkkiä katosi kipinä. Ja me käytiin sitä läpi sitä koneetta ja me ei löydetty itse, että mikä siinä on vikana. Niin me vietiin se korjatteelle. Se, kelle me vietiin korjatteelle, sanoi, että joo, ei siinä mitään, pistetään puksuttaa, että pari viikon päästä viimeistään saatte tulla hakemaan. Niin ei sitä mopoa sen jälkeen ole näkynyt. Että se ei saanut sitä toimimaan. Se niin kuin oli ihan niin kuin täysin paskana jotenkin se mopo. Mä en tiedä tarkalleen, että mikä siinä oli, että se niin kuin jäi sitten siihen. No, sitten mä ostin seuraavana syksynä, eli 2012 syksyllä, ostin 2012 vuoden vuosimallin Gilera SMT ihan uutena, koska siinä oli niin saatanasti järkeä ostaa ihan uutena mopo. Joo, ja sillä kerkesi ajaa vähän päälle 2 kuukautta kai, ja se varastettiin kotipihasta. Mä en ollut kyllä kerennyt sille mitään tehdä, sille virittänyt enkä ulkonäköä enkä mitään, mutta tosiaan 2 viikkoa kerkesi olla. 2 viikkoa, 2 kuukautta. Ja se varastettiin ja sitten mä sen jälkeen 2 kuukautta pittiin taukoa, otettiin vakuutusrahoja ja sitten hommasin tän Riejun käytettynä. Ja tämä Rieju on palvelu erittäin hyvin. Ei ole mitään ongelmia ollut. Kaasuvairi mennyt kerran poikki ja takavilikut ei toiminut yhteen väliin. Siinä on ne kaikki ongelmat. Ja sitten nyt tää virrantasaajan sekoilu. Eli mitä mä meinaan sitten seuraavaksi pyöräksi? No, mulla on tämmönen oma haave, että mä saisin jonkun supermoton kumminkin. Eli ja minkälainen supermoto, niin tämmönen oma haave olisi, että Suzuki DRZ 400. Ja tää olisi niinku tämmönen realistinen haave, tää Suzuki DRZ. Sitten mikä vaatisi jo vähän enemmän, niin sitoutumista, eli pitäisi olla niinku tallia ja tämmöstä, kun pitää huoltaa vähän tiuhempaa, niin Yamaha VR 4 puokki. Eli siinä on niinku se, mitä mä meinaan toivon mukaan tulevaisuudessa hankkia.